Morjens! No niin, tänään sitten tehdään kierteitä, tai kierrettä. Ja tarkemmin niin tehdään sorvilla kierrettä. Eli ei käytetä niin kuin kierretappia tai kierrepakkaa, vaan tehdään ihan niin kuin single point threading, eli sorvataan se kierre. Siihen tarvitaan työkaluja. Nyt tällä hetkellä mulla ei ole oikein kauhean hyvää työkalua kierteen tekemiseen, niin että tehdään nyt se työkalu kans ekana sitten. Joo, ei sitten siitä sen enempää. Musiikkina tällä kertaa soi Modest Musorskin näyttelykuvia. Tää on semmonen, minkä se Modest sävelsi pianolle, ja siitä on olemassa vaikka millään mitalla kaiken näköisiä sovituksia. Ehkä yksi parhaista on Emerson Lake Palmerin tekemä, joka on oikeasti aika hieno. Ja sitten on nämä mun tökerrykset. Tossa jo oli pätkä tuossa aloitusanimaatiossa. Eipä siinä mitään. Joo, ja tää on kuollut ajat sitten tää Modest, niin että tekijäoikeusongelmia ei pitäisi olla. Ei sitä, siis YouTube on tässä suhteessa aika onneton. Mutta ei mitään. Aletaanpahan tekemään kierretyökalua. Siitä lähdetään. No niin, nyt sitten on vuorossa semmonen asia, että valitaan semmonen kovametallipala, mikä me juotetaan kiinni semmoiseen terävarteen. Mä en halua käyttää inserttejä. Mulla on muutama, mutta ne on nyt sitten, ne on aika spesiaalia noi kierreinsertit monta kertaa, ja niiden kanssa voi tulla sitten ongelma sillä tavalla, että niitä ei enää ole. Tämmöisen tekee aika nopeasti loppujen lopuksi, ja jos ei mitään muuta, niin ainakin pikateräksestä tekee niin kuin tosi nopeasti. Siinä ei tarvitse juottaakaan mitään. Mulla on tässä muutamia näitä, ja katsotaan nyt mitä täältä löytyy. Erilaisia. Tossa on joku. No toi ei käy tähän ollenkaan. Täällä on mielenkiintoisen mallisia, niin kuin tommonen. No ei sekään käy. Entäs tuo? Toi olisi lähempänä totuutta. Se on vähän vino tosta yhdestä sivusta. Ei hyvä. Mikäs toi? Aha. Okei. Tää voisi olla muuten käyttökelpoinen. Mä harkitsen. Se on hyvän mallinen. Mikäs täällähän on valmiina? Ei kai tää nyt on jo valmis. Se on muuten valmis 60 asteen pala. Täällä on toinenkin tämmönen. Vois harkita. Ei tarvis muuta kuin ottaa raudat pois ympäriltä. Tossa on sit vissiin samanlainen tommonen, mutta on vähän paksumpi. No hyvä. Ei kun ihan samanlainen. Mä vaan luulin, että se on paksu. Ei pidä luulla, pitää varmistaa. No sitten täällä on vaikka minkälaisia, mutta ei just tollasta oo. Vähän iso, ei kun ihan samanlainen sekin. Joo, mä näin jossain vaiheessa, sain yhden kaupan yhteydessä tämmösiä laumoja. Ja kyllä näille oikeasti käyttöä sitten lopulta aina löytyy. Okei, nyt meillä on kaksi vaihtoehtoa siinä. Joko valmis tommonen tai sitten tämmönen. Mä luulen, että mä näen valmiit, en mä niitäkään. Eli mä teen tällaisesta sen. Okei. Ja niitähän nyt tarvitaan vain yksi. Eli tämmönen nyt juotetaan jonkinnäköisen raudanpalan päähän. Hetkinen, mä hain yhden rautapalan. No niin. Tässä on rautapala. Tämmönen. Eli tää tulisi lähinnä tuohon yhteen nurkkaan sitten. Tuolla tavalla noin.
Joo. Tää on 12 milliä kanttiissa, se on hyvän kokoinen sillä lailla, että ei tarvi sitten ruveta, että se menee hyvälle korkeudelle toi terä. Joo. Okei. Siihen se juotetaan tuohon nurkkaan kiinni. Toki siihen pitää tehdä lovi ennen kuin se siihen juotetaan. Ja se onkin sitten seuraava operaatio. Tehdä siihen lovi. No niin, mä sitten pätkäsin tästä palasesta niin ylimääräisen pois. Siinä oli vähän liikaa mittaa. Ja nyt olisi sitten tarkoitus tähän jyrsiä se ura, mihin se tulee se palane. Ekana mä kuitenkin tasaan ton pään siitä. Siellä on alla toi suuntaispala, että saa vähän suoraan sen. Noin. Kiinni on. Jaha. Onhan se lukossa jonkun edellisen työstön jäljiltä. Katsotaan, jos mä saisin auki sen. Toi on auki. Joo. Kuinkahan paljon tässä olisi hyvä olla? Siinä olisi nyt 400 kierrosta. Tätä ei voi kierroksia säätää, jos se... Oho! Sieltä tuli öljyä. Tää joka kerta. Pikkasen linkoo öljyä, kun se käynnistyy ekan kerran. No, olkoon. Mä laitan nyt kuitenkin tähän mahdollisuuden lukita tän. Joo. Se. Miltä se tuntuu se reuna? Ihan hirmunen purse siinä. Okei. No seuraavaksi sitten. Siihen mulla on täällä toi palane. Tää pieni pala. Se pitäisi saada tuohon nurkkaan tuonne takareunaan. Joo, tässä riittää materiaalia, tai siis tilaa tehdä se. Ei tarvi ruveta uusiksi asentelemaan mitään. Vähän lyhyempi ja kohta nähdään mitä mä tällä meinasin tehdä. No, se on siinä. Mä käytän sitä vähän niinku fly-cutteria. Fly-cutter. Mitähän se on englanniksi fly cutter. Mutta, No nyt tuo pitäisi laittaa 30 asteen kulumaan. Jaha. Siis näin niinku. Tai itse asiassa näin. Tässä nyt on oikeastaan aivan sama miten päin. Tarvitaan tämä. Ja sitten suuntaispala. Sieltä. Pistetään vielä kerrassa pois päältä.
päälle se. Ja sitten painetaan tuosta. Nyt se nollitti se. Okei. Nyt siihen pitää saada se 30 astetta. 31. Aika lähelle meni. Kaksi 9,7. 29,9. Onko riittävän tarkka? No on varmasti. Okei. Syy miksi mä otin tuon, niin siinä on 2 syytä. Parempi jälki ja tuo voi laittaa pois päältä, ettei se syö tyhjäksi mun pattereita sieltä. Niin, sillä tulee parempi jälki ja sitten toisekseen niin sen leveys riittää. Haha, pyörii väärinpäin. Onneksi tän saa helposti käännettyä toisinpäin. Mä haluan tarkistaa, sehän voi olla, että se meni pieni. Okei. Siinä. Nyt siihen voisi jyrsiä sen 4 milli ura. Se on 4 kertaa 4 milliä se ura. Noin. 4 milli. No, katsotaan mitä se tekee. 1,5. 3. Siinä on 4 millin syvässä se. Wow. Ja nyt on vedettävä. No niin, katsotaan mitä tää tekee. Nyt voidaan ottaa takaisin. Mä koitan katsoa ton mitan oikein. Mulla on täällä tää pala. Katsotaan nyt sitten. Joo, se on just oikein. Joo. Okei. Ja ihan sopivan syvyinenkin vielä. Selvä. Nyt kun tää hiotaan, niin tuolla, en mä tiedä, se ei taida näkyä kummassakaan kamerassa kunnolla, mutta siihen tulee nyt semmonen lovi, mihin tää menee hyvin. Ja joo, no katsotaan nyt sitten. Nyt se oli 2 milliä, nyt mä otan seuraavat 2 milliä ja sit se on siinä. Siinä on seuraavat 2 milliä. Sitten annetaan mennä hiljaa. Taitaa olla perillä. Pahus kun siinä on hirmu purs. Ei kun se on siinä. Noniin. Siinä taitaa olla nyt meidän ura. Joo. Hieno ura on. Hyvä. Seuraavaksi sille ei tehdä enää mitään. Sitten se juotetaan se pala siihen seuraavaksi kiinni. Joo. Mä vähän putsaan sitä noita purseita pois. Ne ei ole juottaessa kauhean hyvä juttu. Vähän pistän sitä alaspäin, että se näkyy tuossa kamerassa, että minkälainen se on. Hyvä tuli. Oikein tosi hyvän näköinen. Hienoa. Joo, okei. Sitten ei muuta kuin ruvetaan tekemään tätä. Niin, siis seuraavaksi juotetaan se. No niin, nyt ruvetaan sitten juottamaan. Tässä on tätä kovaa juotetta. Tää on sellaista vanhan liiton tavaraa, jossa on kaikki herkut
muun muassa kadmiumia, on siinä hopeatakin. Sitten tässä on ihan tämmönen tavallinen propaanipoltin. Ja sitten sytkä. Mä lopetin tupakan polton, niin sytkistä tuli arvotavaraa yllättäen. Niitä ei enää löydy mistään. No, laitetaan tää nyt päälle. Okei. Homman nimi on se, että se lämmitetään riittävän lämpöiseksi. Sitten siihen laitetaan tätä juotetta ja toivotaan hartaasti, että se menee sinne. Siinä on sellaista ruskeeta juoksutetta, joka on, pitäisi olla ihan okei. Nyt mä vähän lämmitän sitä tuolta varresta. Nyt sit juoksutteesta, se meinaa lähteä karkuun tuo pala. Periaatteessahan painovoima hoitaa sen, että se ei lähde karkuun siitä. No niin. Pitää varmaan muuten laittaa silmää. Tää on sen verran pieni, ettei sitä oikein näe. Juhuu! No niin, sitten jatkuu. Kumpispää näistä oli. Mä hioin toivoisen hiottu pois. Jatketaan. Tästä kovajuotteesta haittuu sitten helposti sellaisia mineraaleja, jotka siinä on. Yes. Nyt vaan odotellaan, että se, kun se näyttää, että ihan niin kuin se ei olisi tuolta mennyt ollenkaan juotunut. Siis ihan niin kuin täältä ei olisi tältä päällipuolta. Miten se näyttää siltä, että se ei ole sieltä? Kyllä se sitten nähdään, että oliko se oikein. Kyllä se vähän sinne niin kuin näytti imeytyvän. No, se nähdään nyt sitten mikä siitä tulee. Nyt se täytyy antaa jäähtyä ja sitten me vähän hiotaan sitä. Katsotaan mitä siitä sen jälkeen tulee. Että semmoista. Okei, se on jäähtynyt. Ja sitä voi nyt lähteä hioon tuossa penkkihiomakoneella. Mä ekana otan siitä pois ylimääräistä rautaa. Ihan sen takia, että toi timanttilaikka, mitä mä tuun käyttämään sitten lopullisesti tuon muotoon hiomiseen, ei oikein tykkää raudasta. Se timantti ja rauta reagoi jotenkin keskenään niin, että se timantti häippäsee sinne raudan joukkoon, kun sillä yrittää rautaa hioa. Ei aina, mutta varsinkin jos on vähän enemmän kierroksia ja lämpöä, niin sinne menee. Ja, ja tässä nyt sitten seuraavaksi tätä
ihmetellään. Tuossa penkkihiomakoneella, jossa on, joo, katsotaan sitä nyt. No niin, eikö aloiteta. Tuolla on ihan hyvin juottunut tuo. Ja kyllä se on mennyt ihan läpi asti tuolla. Ja nyt mulla olisi tarkoitus tosta poistaa tommonen pala ja tää kulma vetää kanssa. Ja mä käytän niinku apuna tämmöstä sen takia, että mä näen suurin piirtein nämä kulmat tämän avulla. Tossa on kyllä apuna toi jo valmiiksi, kun se on oikeassa kulmassa. Okei, ja tää kiekko on CBN. Ja se ei ole niin kovin, CBN ei ole kovin allerginen raudalle. Et sillä voi hioa rautaa kyllä ihan. Aloitetaan tästä. Oho, tuo mennä lähtee vaeltelee. No niin, katsotaan nyt mihin me päädytään tämän kanssa. Joo, ja tää on kovaa kamaa, että no niin, siellä näkyy kun alkaa olemaan hiontunut tuo pinta. Okei. Okei, se ottaa jo tuolta alareunasta. Täytyy katsoa, ettei. No. Se on itse asiassa varmaan aika helkkari hyvä. Vielä vähän, niin. Tää loputhan mä otan tosiaan tuossa timanttilaikalla, että saadaan siihen hyvä pinta. Noniin, se alkaa olla ihan jees. Sitten toi toinen puoli. Se onkin lämmin. Sen mä vedän näin päin. Katsotaan nyt. Mä yritän saada tän niinku tähän. Mukavan lämmin tästä tuli. Periaatteessa nyt mä luulen, että mä otan tästä vaan tätä alapuolella olevaa rautaa vähän pienemmälle. Tarkoitus on saada siihen niinku semmonen valmiiksi, ettei se joudu se timanttilaikka kamalan paljon rautaa raapimaan siitä. Tosta tarvii kyllä ottaa pois Tälle puolelle nimittäin tulee semmonen päästökulma. No joo, se on nyt vähän hassun muotoinen, mutta tosta se lähtee. Okei. Tommonen sitten tuli. No, nyt siinä on riittävästi poistettu tavaraa, että se voi sitten tuossa jyrsimellä hoitaa loppuun. Seuraavaksi sitten sitä. Niin. Tässä on nyt tämä trumpetin näköinen otus, joka on itse asiassa timanttikuppilaikka. Se oli todella halpa. Ja se on joka suhteessa halpa. Eli siitä lähti ihan aika nopeasti toi kerros tuolta kulumaan. Ja nyt saa nähdä, onko siitä enää yhtään mihinkään. Mä vähän veikkaan, että tää saattaa olla, että tää ei pysty hieromaan. Sen siitä saa, kun ostaa halvan kiinalaisen. Niistä ei ole mitään takeita, minkä laatuisia ne on. Ja lisäksi mä luulen, että toi on nyt ollut vähän niin, että mä oon varmaan sitä rautaa sillä hionut ja siinä on käynyt sitten just niin, että se rauta on syönyt ne timantit mennessään sieltä. Mulla on tulossa, mutta se on vasta tulossa, Stanko Importin vastaava vekotin. Se on venäläinen ja se saattaa olla paremman laatuinen oikeasti kuin tämä. No niin, no sen nähdään sitten. Mutta nyt tästä vaan sitten lähdetään hiomaan sitä. Ja tämähän nyt on, siinä on muuten, kannattaa ehkä miettiä, että millä lailla tätä voisi. No tässähän on hyvä tämmönen vaatekappale. Tähän se suihkuttaa sitä pölyä tänne. Komea on.
No niin. Ja peittää nappulat tonne sitten. Mihin mä tän nyt laittaisin, että se pysyy pois tieltä. No. Siinä. Jaha. Niin joo, okei. Ei tää nyt tällä selvä ollutkaan. Eli ensinnäkin tuo työkappale on 30 asteen kulmassa niin kuin näin siellä. Ja lisäksi tätä on kallistettu 5 astetta. Eli päästökulma. Ja tää on nyt se kulma, jossa ei periaatteessa tarvittaisikaan sitä päästökulmaa. Toiselle puolelle tulee vähän vielä isompi. Mut katsotaan. Joo. Minäpä sitä vähän vilkuilen ihan oikein silmälasien kanssa. Jaha. Kyllä siitä tulee muuten pirun hyvä. Joo. Ei se enää tarvi kauhean paljon. No, vedetään nyt sitten vielä vähän lisää. Kyllä se on kuulkaas niin, että se on nyt siinä. Juu. Siinä on loistava kulma. Hyvä. Ensimmäinen aihe. Tätä hiontaa on valmis. Okei. No ensimmäinen on toki, että tää joudutaan nyt vielä laittaa vähän lisää tätä kulmaa tähän. Se ei toi 5 astetta riitä tolle toiselle puolelle. No. Täällä on hieno asteikko. Oho, nyt se on jo 10. Vähän. Eli tossa oli se 5. Pitäisikö meidän nyt laittaa kuitenkin 7,5 sinne? 7,5 on aika hyvä varmaan. Joo. Siinä on muuten noniusasteikko tossa vielä, että tää on kyllä hemmetin hyvä jyrsinkone tässä suhteessa. Nämä kallistelut on niinku helppoja tehdä. Sitten se täytyy laittaa siihen näin päin. Ei kun näin päin. Joo. Noniin. Me tarvitaan tämä ja tämä. Laitetaan ekana mahdollisuuksien mukaan vaikka tuohon se. No, katsotaan vielä kerran, että se on lähelle edes sitä 30. 30,04. Ihan riittävä hyvä. No niin, tää. Se on muuten siinä. Se ei sen enempää tarvinnut.
tarvinnut huolenpitoa se. Mä luulen, että tää on tässä. No niin. Seuraava operatiooni on sitten se, että me sorvataan sille kierre. Jaaha. No niin, ennen kuin ruvetaan ihan oikein käytännössä pyörittelemään niitä kierteitä, niin pari juttua ihan niinku teoriaa. Okei. Otetaan nyt esimerkiksi tommonen M10 kierre. Mitäs siitä pitää tietää ennen kuin tuommoista voi lähteä sorvissa pyörittämään? No, ensimmäinen asia on tietysti, kun se on se kierre, niin sen ulkohalkaisia pitäisi tietää. Eli M10 kierteessä, niin kuinka ollakaan, siis se nimellinen halkaisija olisi 10 millimetriä. No, teepä siitä 10 millimetriä halkaisijaltaan. Tulet huomaamaan sellaisen asian, että se on liian tiukka. Itse asiassa se pitää olla hiukan alle sen 10 millimetriä se halkaisija. Ja muistaakseni 0,03 eli 300 milliä vähintään, mutta mielellään 0,1 milliä alle. Ja sitten se voi olla aika paljon enemmän, muistaakseni 0,27 milliä tai jotain. Näistä on semmoinen ihan taulukko olemassa. Se kannattaa niin kuin se ulkopinta sorvata pienemmäksi kuin se 10 millimetriä jo alun perin. Toki tämän hän voi tehdä myöskin sit sen jälkeen, kun se kierre on jo valmiina, niin sorvata, jolloin tietysti pääsee esimerkiksi purseista hyvin kätevästi eroon. No joo, niistä pääsee kyllä muutenkin eroon. No, sitten toinen juttu, eli se ulkohalkaisija pitää olla tiedossa. Sitten toinen asia, mikä pitää tietää kierteestä, niin on sen kierteen profiili. No, mehän nyt tässä tehdään niinku sitä tyypillistä kolmikulmasta 60 asteen, eli 60 astetta, 30 astetta per puoli tällaista kierrettä, jonka profiili on sellainen. Mutta muitakin. Anteeksi. Esimerkiksi löytyy buttress, joka on tarkoitettu tällaisiin paikkoihin, missä tarvitaan niin kuin jonkinnäköistä suurta voimaa. Okei. Sitten on tämmöinen niin kuin trapetsikierre, tai acme-kierre, joka on hyvin samanlainen. Pikkasen eroa niissä kulmissa ja niin edelleen. Sitten on whipboard-kierre. Sitten on kaikennäköisiä, kierteitähän voi tehdä itsekin kaikennäköisiä hassuja. Ja sitten on erikoisempia kierteitä, löytyy muun muassa niitä kierteitä, mitkä on näissä warm gear, matoruuveissa. Eli semmoinen matoruuvi, niin se tarvii oman näköisen kierteen ihan. Ja sen profiili on itse asiassa tämmöinen hammaspyörän profiili. Joo, no semmosiakin voi joutua tarvitsemaan. Okei. No sit kun se profiili on selvillä, niin sitten täytyy tietenkin olla semmoinen profiiliterä, millä se kierteen tekee. Et sen profiiliterän muodosta, niin kun, se tuottaa sen muodon siihen kierteeseen. Jos sulla on neliskulmainen terä, niin sitten tulee neliökierre. Jos sulla on tämmöinen kolmioterä, niin sitten tulee tuommoista kolmiokierrettä. No, profiili on tämmöinen asia, joka pitää olla tiedossa ennen kuin sitä kierrettä lähtee tekemään. Okei. No, sitten ennen kuin kierrettä voi tehdä, niin pitää tietää se kierteen nousu. M10 kierrettä, niin siis joo tässä M10 kierteessä, mitä me nyt tehdään, niin sen profiilihan on sitten se kolmio.
Sitten, tosiaan nyt sitten tarvii tietää se nousu, että kuinka nopeasti se etenee se kierre, kun sitä kappaletta pyörittää. Eli jos se on hyvin hieno se kierre, niin se etenee hitaasti. Näin. Ja mikäli se kierre on, jos se nousu on suuri, niin se kierre etenee nopeasti. Näin. Näissä on sitten vähän eroa todellakin. Ja sitten vielä kaiken lisäksi niin se nousu voi olla metrinen kierteen nousu, jolloin puhutaan siitä, että siis metrissä maailmassa ei koskaan, siellä puhutaan niin kuin siitä, että kuinka monta millimetriä on kahden kierteen väli. Eli esimerkiksi M10 kierteessä se on 1,5 millimetriä. Ja sitten tuolla imperiaalisessa maailmassa, eli tuumakierteessä, niin siellä puhutaankin sitten toisella tavalla. Se asia vaan ilmoitetaan eri tavalla. Se on täsmälleen sama asia, se vaan ilmoitetaan eri tavalla. Eli siellä on niin ja niin monta kierrettä joka tuumaa kohti. Eli esimerkiksi 10 kierrettä tuumaa. Eli ruuvia pitää pyörittää 10 kertaa, että se kierre etenee 1 tuuman. Okei, tämmöisiä. Eli se nousu pitää tietää ennen kuin lähdetään tekemään sitä kierrettä. No siitä noususta riippuu sitten semmonen juttu, että mikä on sen kierteen sisähalko. Eli hyvin tiheällä nousulla, pienellä nousulla, niin se sisähalkaisija on vaan vähän ulkohalkaisijaa pienempi. Eli se on pienempi johtuen siitä, että niitä on tiheämmässä ja kierteen nökköset on pienempi. Okay. Sitten jos se on hyvin niin kuin karkea se kierre, että siinä on harvassa kierteitä, niin silloin se on tietysti syvempi se kierteen niin kuin se, siis se on syvempi se kierre. No, tämä asia sitten löytyy kanssa taulukoista. Mä en nyt kuolemakseni jaksa muistaa, että paljon se on M10 kierteellä. Katsotaan, mä laitan tuohon taulukon, mitä se on M10 kierteellä, nämä arvot ovat. Mutta se on kuitenkin asia, joka täytyy pitää mielessä silloin, kun sitä kierrettä lähtee sorvaamaan, ja se riippuu todellakin noususta. Että karkea nousu, syvempi ura, hienompi nousu, vähän ei niin syvä ura. Okei, no nyt meillä on mitäs kaikkea, tässä on nyt jo tiedossa. Siellä on ulkohalkaisia, nousu, profiili, sisähalkaisia. Kaikki 4 asiaa tiedossa. No eiköhän noilla jo pitäisi periaatteessa pystyä yksi kierre sorvaamaan. No, kierteen sorvaamiseen liittyy sitten tämmöinen maaginen numero kuin 29,9 astetta. Mikä helkkari se on? Eli monet sanoo, että toi huippukelkka laittaa tämmöiseen vähän vajaa 30 asteen kuluun. Joo, kyllä. Siihen on ihan perusteltu syy. Ja se on se, että kun se terä menee sinne uraan, niin se söisi vaan toisella sivulla, ettei se söisi molemmilla sivuilla. Jos se suoraan menee sinne uraan ja yritetään, niin se syö molemmilla sivuillaan ja pyrkii värähtelemään niiden uran sivujen väliin. Siinä voi olla tuloksena semmoinen äänilevyn ura. Joo, eli siihen tulee se kierre ei tule tasainen. Mutta sitten jos se vedetään niin kuin vaan toiseen suuntaan näin tai näin, niin silloin siihen tulee vaan puolet niistä ja se ei rupea värähtelemään niiden 2 uran välillä, vaan se on tukevampi se, niin kuin, eli se lopputulos on parempi. Ja tässä on oleellista, että se kulma, missä se etenee sinne, niin on todellakin hiukan alle 30 astetta.
Ja silloin puhutaan nimenomaan siitä 30 asteen profiilista. Se riippuu profiilista se ryökäleen kulma. Eli se on paljon pienempi esimerkiksi tuolla Acme- tai trapetsikierteellä. No niin. Ja sitten tietysti joku neliökierre, joka on neliskulmainen näin, niin se on vaan kerta kaikkiaan tungettava suoraan sinne kappaleeseen. Joo. Tämä on yksi asia. Tämän voi välttää, tämän huippukelkan kulmaan asettamisen voi välttää sillä tavalla, että siirtää sitä huippukelkkaa pikkuhiljaa sitä mukaan, kun mennään syvemmälle, niin siirtää sitä vähän niin kuin eteenpäin, jolloin ensinnäkin tulee se pystysuora liike, kohtisuora liike tulee tuosta poikkikelkalta, ja sitten tämä sivuttaisliike tulee huippukelkalta, jolloin päästään juurikin tähän. Mä palaan tähän asiaan sitten siinä vaiheessa, kun oikeasti ruvetaan ihan käytännössä sorvaamaan tätä kierrettä. No niin. Ja kyllähän tässä oli jo vaikka millä mitalla asiaa. Koitetaan nyt mennä ihan käytäntöön tässä ja tehdään oikeasti yksi M10 kierre. No niin, nyt tossa on 16 milliä paksua rosteri. Mä ajattelin, että ei nyt tehdä alumiinista niin kuin aina tehdään nämä kierteet niin kuin, ja kaikki muukin näytössorvaaminen, niin tehdään mahdollisimman helposta materiaalista eli alumiinista. No toki sekin voi olla melkoista kumia ja ennen kaikkea se voi olla hyvin kova, kun sattuu. Mutta tuo on, sanotaan nyt, että tuo on sieltä helpommasta päästä rosteri, ainakin mitä mulla on kokemuksia. No niin, ekana tää pitää tasata tuo pää, se on vähän omituisen mallinen. Pitää ottaa aika paljonkin pois. Sitten mä kierrän ton ulkopuolella niin 10 milliä. Ja siitä sitten aloitetaan. Kosketetaanpa ensin tuota päätyä. Kierroksia by the way on 1200 ja syöttö on manuaalinen. Mä ekana vietän tällä poikkikelkalla tohon kiinni, lukitsen sen poikkikelkan. Noin, vähän vikisee, mutta... Perskeles. Lohkasko tää muuten palan tosta terästä? Joo, kato perkani. Ei tää olekaan mitään helppoa kamaa. No voi jumalista. No, nyt se joutuu kääntämään. Se toimi hyvin ensin ja sitten se pöks. Olipa se herkkä hipiä. No. Olla varovainen tämän lopun kanssa. Eli eiköhän tuo riittää. No joo, saa luvan olla. Seuraava vaihe on sitten tämä. Katsotaan nyt, mä lukitsen tuo huippukelka. Joo, siellä on stoppari. Sitten pälvästään tuohon ulkoreunaan. No. No okei, lastut on paljon parempia. Ei oo enää. Toi muuten, kun se on rosteria tuo lasku, nyt on aivan kauheita tavaraa. Sen kanssa saa olla todella varulla. Sitä ei parane käsin mennä ottamaan kiinni.
sitten kannattaa tästä tulilinjalta pysyä pois. Se saattaa ruveta kiepumaan tuossa pakassa noin justiin. Ja vetästä naamaan siitä komeen. Jaha, ja mistähän mä löin tuolla. Ja tuohon ei parane mennä käsin kiinni tähän tavaraan. Ja se on tietysti kuuma kuin mikä. Se on aika lämmin oli. Pitäisiköhän pikkuhiljaa ruveta mittailee sitä. Siis vähän onkin 10 millinen pitäisi olla tämä. Katsotaan nyt, paljon se on. Jaha. Se on 15,05 milli. Ei siinä mitään. Pitemmittä puheita ja nimenomaan ei puheita. Jaha, ja kyllä kai se puoli milliä nyt oli hyvä, vaikka se vähän niin kuin olevinaan valitteli siinä. Pyrin välttämään sitä hemmetin metelöintiä, mikä siinä on. Paljon se muuten on nyt toi halkasi? Jaha. Mitä tää nyt on? Se on 13,5 milliä aika tarkasti. No, tätä jatketaan. Joo. Nyt mä tein munauksen varmaankin. Se on kuuma kuin perkele. Sitten katsotaan paljon se nyt oikeasti on sitten tuo tappi. Ainakin se on komeen näköinen. No se on 0,05 milliä vajaa. Jaa, no seuraavaksi siihen sitten laitetaan vähän kierteytystyökaluja. Me käyn nyt sitten seuraavaksi läpi. Eli tää oli tää ensimmäinen vaihe, ulkohalkaisija. Seuraava vaihe oli se terän muoto. Se on tässä. Se on meillä valmiina. Sitä ei tarvitse miettiä. Seuraavaksi on sisähalkaisija. Ei olekaan. Meillä on seuraavana vuorossa on sen nousu. Ja siihen mä palaan kohta. Ennen kuin aloitetaan tekemään kierteitä, niin tämä on tämä johtoruuvi. Ja tässä sorvissa se on 6 milliä, varmaankin trapetsi, veikkaisin, kierre. Ja aina ennen kuin aloittaa, varsinkin jos on pitempään ollut sorvaamatta kierteitä tai käyttämättä tätä johtoruuvia, niin se kannattaa kyllä puhdistaa. Ja tää on vähän, en tiedä millä tavalla tän nyt oikeasti sais. Katsotaan jos mä saisin näin tän. Joo, okei. Ja kannattaa sitten vähän
varo, ettei tää saattaa kierähtää ympäri tonne. Mä otan sitä kaikki ylimääräiset nyt pois. Katsotaan jos mä saan. No, näyttää kyllä puhdistuvan aika hyvin. Okei. Juhu. Se tuli laakista puhas. No se on putsattu ja siltä matkalta kun nyt tarvii. Se, että miksi mä sen nyt teen, niin on se, että siitä sitten ajautuu tonne johtomutteri, kai se on johtomutteriin niitä paskapölyä ja mitä kaikkea siinä on. No niin. Siinä on kyllä selkeä ero. Tää toinen puolihan on likainen kuin mikä. Pitäisköhän tääkin? Mäpäs vetäsen tämänkin. Tää ei nyt näy kamerassa, mutta mä nyt vedän sen kanssa. Tätä kyllä harvemmin käytetään tätä puolta. Ja tuon verran sieltä tulee. Ja se on tuosta jotain mustaa möhnää. Ja sitä on siinä on kaiken näköistä roskaa. Okei. Se on puhas nyt se johtoruuvi. Sinne jäi pikkusen kuituja tänne päähän. No ne ei haittaa ketään. No ei tää nyt tällä ollut selvä. Vähän oliiviöljyä. Se ei. Nyt sitten menee enemmän tuohon takaseinään ryökä. Okei. No kun tässä kerran ollaan, niin puhdistetaan tuokin samalla tuosta alta. Ja vielä tuokin. Nonni. Nyt on se puoli kunnossa. No niin, pitää tehdä tänne loppuun semmonen pieni ura, mihin se kierre niinku loppuu. No, eipä siinä mitään, tehdään pieni ura. Tossa on toi mun katkaisuperä. Se on oikein hyvä. Tän pitää olla 2 milliä halkasiasta tämän. Mä oon jo mitannut sen valmiiksi siihen niin, että ja tää on todellakin näköjään. Tän kanssa saa ollakin muuten tarkkana, että tätä ei parane päästä yhtään niin kuin viheltelemään. Tää on tosiaankin näköjään aika kovaa kamaa, etten sanoisi. Otetaan sitten vähän taaksepäin sitä. Noin. Toinen 2 milliä siihen. Tosta lähti. Vähän helpommin menee tämä, kun se ei ole niin leveä. Mutta helposti lähtee muuten. Se varmaan työstö karkaistuu tämä tavara niin kuin todella helposti. Joo, otetaan vielä yksi. Kun on riittävän leveä. Se vähän öljyäkin voisi laittaa. En mä tiedä auttaako se mitään, mutta perinteisesti se on vähän auttanut. No niin, se riitti. Siinä on ura. Tohon se kierre loppuu. No okei. Selvä. No sitten viila. Ja mä teen tähän ne kulmat. Viisteet. Ja tässä on niinku. Mä oon kauhulla kattonut, kun ihmiset viilaa tältä puolelta tätä. Ja toi pyörii ja siihen takertuu vaikka kuin helposti kaikki kiinni. On paljon parempi ajatus tulla tälle puolelle käsineen ja tehdä se työ tältä puolelta, jolloin sulla on hyvä tuki tästä poikkikelkasta ja sä et ole vaarassa takertua mihinkään. Ja tää on kyllä aika hieno viila, katsotaan miten tää. No kyllä se tekee siihen sen.
Joo. Aika hyvä tuli. Vielä vähän. Noin, ja sitten toi takapuoli. No, sitä ei nyt saatu kunnolla. Se on siinä. Okei. Mä en laita nyt pylkkää tähän, vaikka ehkä pitäisi. Mutta en nyt laita. Noniin, ja sitten asetetaan se nousu. Tässä on taulukko. Ja tästä löytyy, meillä on sellaiset rattaat nyt tuolla perässä, että tämä keskimmäinen osa tätä taulukkoa pitää kutisa. Joten tästä kun katsotaan, niin siinä on yhdessä kohtaa 1,5. Ja se tarkoittaa sitä, että kun se on tämä keskimmäinen sarake tästä, niin tässä on ylimpänä FRFZ. Se tarkoittaa sitä, että tämä pitää olla joko R tai Z. No, pidetään se R. Ja tuo pitää olla F. Noniin, se. Ne on nyt kunnossa nyt. Eli FR on nyt se, mitä me käytetään. Ja sitten seuraava, mitä katsotaan tästä, niin kun se 1,5 on tuolla, niin se on A. No, se tarkoittaa tätä vipua, eli A. Noin, nyt se on A. Okei, se on siis A. Ja sitten vielä yksi säätö, ja se on tämä ryökäle, ja sen pitää olla 9. Ja 9. Ja vähän pyöritellään, että se menee, noin, se meni hienosti paikalle. No. Joo, mutta ei tää tällä selvä ollut. Tässä pitää valita, tämä vipu on sellainen, joka valitsee hihnavedon tai hammasratasvedon. Ja tätä ei kyllä käytetä tuollaisella kierroksilla. Varmaan riittää tuommoinen ihan loistavasti. Joo. Eli tää on semmonen, no nyt se on se. Jep. Ja vielä täällä on tämmönen härveli täällä. Eli nyt kun mä laitan päälle, niin tämähän ei pyörittää johtoruuvi ollenkaan. Mutta se voi kytkeä päälle tuosta, jolloin se pyörii. No niin. Mä luulen, että tässä on ihan sopivat nopeudetkin nyt tälleen. Tämmöiselle hitaalle hämäläiselle tuo vauhti on ihan riittävä kierteenteko. Siinä ei kannata urheilla. Jotkut sorvaa tämmöisiä aivan helkkarimoisella vauhdilla. Sitä ei kannata ensimmäisenä tehdä niin. Siinä on rytiseminen lähellä. No seuraavaksi sitten katsotaan, että se työkalu menee oikein tähän. Ja sehän on, oliko se nyt tässä? Okei, tässä on tää työkalu. Ja mä oon tän työkalun jo laittanut niin, että se on automatic oikealla korkeudella, kun se laitetaan tuohon. Siihen on erilaisia menetelmiä, millä sen saa. Kiristetään se kiinni. Tuo aina unohtuu multa kiristää ne kiinni. Ja tässä on nyt semmonen hieno piirre tässä Multifixissä, että se on nyt suorassa. Eli kun mä laitoin tuon terän niin, että se on niin kun terä on suorassa kulmassa, tää itse runko, niin silloin terä on oikeassa asennossa työkappaleeseen nähden. Nyt jos mä kääntäisin tätä huippukelkkaa siihen 60 asteen eli 90 miinus 30 eli 30 asteen kulmaan, niin mä joutuisin tätä kans pyörittää vastaavasti. Tästä kyllä taitaa löytyä semmonen pykälä, mikä menee ihan oikein. Mutta en mä halua tehdä sitä. Siinä on muutamia muita syitä, miksi mä en halua tehdä sitä. Se minkä mä haluan tehdä, niin täällä on, mä haluan, että tää on mahdollisimman tukeva, eli että se on loppuun asti tuolta, vaikka se oli ihan vähän vaan, mutta kuitenkin. Okei, mutta seuraavaksi me tarkistetaan, että tämä nousu on oikein. Mä esittelen tässä nyt semmoisen menetelmän ton nousun tarkistamiseen, joka ei kajoa itse työkappaleeseen. Se
perinteinen menetelmä, missä mustataan työkappaleen pinta ja raavitaan sitä tuolla kierteytysterällä. Jos se nousu on väärin, niin siihen tulee ylimääräisiä naarmuja sen seurauksena. Okei. Mutta tämä menetelmä ei perustu siihen semmoiseen kierrekampaan, mitä siinä sitten käytetään, vaan tämä perustuu ihan johonkin muuhun. Monilla on sorvissaan digitaalinen mittalaite, DRO, Digital Readout. Mulla ei sellaista ole, mutta sen sijaan mulla on tämmönen ARO, Analog Readout. Ja okei. No tää homma lähtee siitä, että sen pitää tämän kelkan liikkua tietty matka per kierros. Eli se tiedetään, mitä se, jos mä esimerkiksi pyöritän sitä 20 kierrosta ja nousun pitää olla 1,5 milliä, niin tää liikkuu silloin 30 milliä tää kelkka. Ja, okei, tehdään niin. Laitetaan tää johtoruuvi päälle ekana, noin. Ja nyt on tärkeää tässä mittausmenetelmässä, no ei nyt laiteta ihan noin lähelle, laitetaan vähän etäämään. Tuon. Tässä on oleellista se, että otetaan väljät pois sieltä, eli pyöräytetään sitä näin. Ja mä etsin tosta tuolla. Tuolla on sellainen merkki tuolla, siinä on hieno merkki tuossa pakassa, josta mä tiedän, että nyt se on tietyssä. Ja mä voin ruveta laskemaan kierroksia sen avulla. Ja sit mä nollaan tämän, tätä nimitetään kulkuriksi suomen kielessä, mä en tiedä, travel indicator, maybe, joo, tourist indicator, okei, no nyt, seuraavaksi mä pyöritän sitä 20 kierrosta, no niin, tarkkana nyt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ja 20 meni vähän yli. Se meni vähän yli, jolloin tääkin on hiukan yli täällä. Mutta se on 30 milliä hyvin tarkasti, mitä se on liikkunut. Eli kyllä se kierre on se 30 milli, 1,5 milliä per kierros. Selvä. No, tää on yksi menetelmä tarkistaa. Ja toinen on tosiaan se, että mustaa tuon ryökäleen työkappaleen ja sitten raapii tuolla terällä siihen jäljen ja sitten sillä kierrekammalla sitä yrittää katsoa, että onko se sama. Mun mielestä se mittamenetelmä ei ole kovin tarkka. Todellakaan. Mä luotan enemmän tähän systeemiin. Ja varsinkin jos on digitaaliset mittalaitteet, niin sen saa tosi tarkasti. Ja kierroksia on helppo laskea. Joo, tämmönen pikku menetelmä. Seuraavaksi sitten ruvetaan ihan oikeasti tekemään sitä kierrettä. No niin, ruvetaan sitten tekemään tätä. Mä mustaan vähän, vaikka ei pitäisi. Mä mustaan tuon tosta, että saadaan... Tää kynä on vähän vissiin huonossa hapessa. Ja voi helkkari. No kyllä siitä nyt näkee sen verran kuin pitääkin. Nyt kun se on musta, niin sit näkee, kun se koskettaa sitä. Jaha. No nyt. Okei. Katsotaan vähän taulukoita tuolta, että mitä se oli se syvyys. Näkyy olevan, otetaan 2 milliä syväura siihen, niin se on aika hyvä. Okei, sitten, no vielä semmonen juttu. Voinko mä kytkeä johtoruuvin pois päältä vai en? Tässä on 6 millin nousu tuossa trapetsissa, eli tuossa johtoruuvissa. Ja 1,5 milliä on säkällä jaollinen. Eli se on, jos jakaa sen 1,5, niin menee tasan. Joten voin kytkeä. Jos se ei menisi tasan, esimerkiksi se olisi 1,75,
Joo, se ei taida mennä tasan. Niin silloin mä en voisi kytkeä tätä pois päältä. M8 oli muistaakseni sellainen jota ei voi kytkeä pois päältä. No niin, tää on nyt sitten ensimmäinen. Tässä on aina jännää, jos on vähän öljyäkin kaikesta huolimatta. No, 0,2 milliä aivan. Ja hiinaus on se on tietysti kuin mikä. Noin. Ja sitten tää täytyy muistaa vetää aina takas. Se oli 0,2. Nyt sitten, tuossa on 0,4 seuraava. Se on erittäin tiukka mutteri, pultti se. Ei ole liian tiukka kuitenkaan. Tää on itse asiassa aika hyvä. Voisi se vähän väljempi kyllä olla. Okei. Siitä voi ajaa jenkapakan läpi. No problem. Ne oli ne purseet lähinnä, jotka siellä kinnas. Se on. No. Nyt meillä on siinä M10 kierre. Ja ihan totta kai kun sitä toi pakka vedettiin läpi, niin tämähän toimii nyt ihan loistavasti. Okei, semmonen tapaus siitä tuli. Selvä. Jaha. No niin, siitä se kierre syntyi. M10 karkea kierre. Joo, vähän joutui pakalla lopuksi tekemään ja toi sokkona tekeminen, ei se ole niin helppoa. Se olisi ollut ihan pätevä kierre, se olisi vaan pitänyt puhdistaa todella hyvin. Siellä oli kaikkea ryönää siellä kierteen pohjalla. Se pakka, niin kun katsoin, niin ei siellä ollut ollenkaan lastuja, siellä oli vaan semmoista möhnää. Eli se poisti sen möhnän sieltä ja sitten se olikin jo hyvä se kierre. Okei, no tämmöistä tällä kertaa. Seuraavassa jaksossa sitten käsitellään. Voitais katsoa nyt, kun mulla on se sarja videoiden tekemisestä, niin animaatiot.
miten tehdään animaatioita. Eli siihen mä käytän tietysti Blenderia, mutta miten ne tehdään ja joo, mä tykkään tehdä niitä, niin sen takia mun on varmaan, mä osaan kans puhua siitä jotain kivaa. Mutta seuraavaan kertaan, hei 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 hei.